Haarnio Oyn mainostuotteista löydät mainostarrat, mainostaulut, mainoskankaat, messumainostuotteet sekä mainosnäytöt. Kekseliät yhdistelmät valoa, ääntä ja videota luovat uskottavan ja informatiivisen esityksen tuotteista. Anna Haarnion mainossuunnittelijoiden auttaa. Uskomme, että järkevillä ratkaisuilla suunnittelurahat tulevat moninkertaisesti takaisin. Uusina erikoisina ratkaisuna mainittakoon tulostetut rullaverhot, tulostetut matot sekä asfalttitarra. Mielenkiintoa herättää myös liiketunnistuksella varustetut tuotennäytöt. Kuvittele sellainen vaikkapa yrityksesi kahvihuoneeseen. Asiakas menee hörppäämään kupin kahvia ja huoneeseen saapuessaan näytöt napsahtavat päälle ja esityspalvelusta ne alkaa pyörimään.